Terve Kari. Terve. Sulla on tässä mielenkiintoinen kohde teidän perintömökkiin, joka kaipaisi pientä freesausta. Joo. Tämä on siis meidän sukutila, vanha sukutila. Me ollaan puhuttu nyt, jos me saataisiin tämä kuntoon. Tämä on sillä tavalla aika huonossa kunnossa. Tässä on tuo pohja ihan semmoinen mätä. Ja se aina kastuu keväisin ja syksyisin, niin tämä pitäisi ensimmäisenä nostaa vähän ylöspäin, että onnistuuko? Joo, kyllä näin. Se on onnistuu. Hienoa. Ja sitten tämä huoneen järjestys on vähän huono. Se on 3 makuuhuonetta ja kun meillä on suvussa 4 perhettä, niin jos me saataisiin kaikki oma makuuhuone, niin se olisi aika hienoa. No tuohan toteutuu kyllä hyvinkin helposti, mutta katselin vähän, että vähän on rapistunut tuo maalipinta, niin ottako mitään uutta väriä ajatellut siihen? Joo, itse asiassa me ollaan mietitty semmoista vanhaa perinteistä vaaleansinistä. Tai ja sitä jotain vaaleita, valkoista, reunat eikä valkoiseksi tai jotain tämmöistä vaaleista. Klassista sävyä. Klassinen, joo, kyllä. No niin, se hoituu kyllä kai hyvin helposti. Loistavaa, mahtavaa. Ja tämä onnistuu tämä remontti sitten näin. Ehdottomasti, loistavaa. Näillä mennään. Hienoa. Moi. Terve. No nyt tässä on meillä erittäin kiinnostava kohde, tämmöinen perintömökki, joka täytyisi saada uuteen iskuun ihan sillä, että ensinnäkin sitä huoneenlukua kasvatetaan nykyisestä jopa tuonne 100 huoneeseen. Okei. Okay. Sitten pintaa me halutaan antiikkista semmoista tunnelmaa, joka saadaan sillä, että sen tulee vaalean sininen kautta valkoinen maalipinta. Joo. Ja sitten kirsikkana kakun päällä, niin reunoihin semmoinen antiikista tuttu pylväikkö. Joo. Semmoinen täytyisi saada. Onnistuu varmaan hyvin. Kyllä, joo, ei mitään ongelmaa. Ja sitten vielä lopuksi tämä täytyy saada 20 metriä korkeammalla, eli nostetaan 20 metriä ylöspäin. Okei, ei mitään, mulla onkin lapio mukana, niin aletaan hommi. Työn iloa. Jees, moi. No niin, varmaan jännittää. Jännittää. Toivottavasti on mieleinen nyt. On varmaan, joo. Jännittää. Parhaamme ollaan ainakin tehty. Hyvä. Nyt voit kyllä ihan vapaasti katsoa sitten, että minkälainen tästä tulee. No niin, miltä se näyttää? Ei vittu. Tuommoisen paskan rakensitte. Itse, ei, jumalakaan, mitä te olette menneet tekemään sille mun torpalle? Nostettiin parikymmentä metriä, joo, ja tommosen sitten rakensi tommosen paskan siihen päälle. Ei voi... Kaikki hienot kaiteet, käsityönä ollaan tehty. Ei... On paiskinut hirveästi hommia tähän. No on varmasti paiskinut tommosen, voi... Niin minä maksat tuosta penniikään tuommoista. Minä lähden vittu kotiin, mä en saatana... Voi perk... Haistakaa vittu! Saatana!